Lippuleijonat kaatoi eilen suurinumeroisesti Linka Gretzky-turnauksessa Sveitsin. Loppunumerot 8-1 kertovat joukkueiden tasoerosta ja myöskin siitä, että Pikkuleijonien ylivoimapeli oli aivan jäätävän tehokasta. 8 maalista 6 tehtiin ylivoimalla. Ja ykkösylivoimassa pelaa ottelun parhaana pelaajana palkittu Joakim Kemel. Jokke, mikä oli salaisuus eilisen ylivoimapelin tehokkuudelle? No joo, lähdettiin aika yksinkertaisten ja sovittujen juttujen kautta. Siinä saatiin hyvää tatsi päälle, kaveri otti vitosen heti alkuun. Ja sitten se lähti siitä rullaamaan. Se oli se. Saatiin aika paljon pelata YVtä eilen. Saatiin tatsi päälle. Oliko YVhän tehty jotakin muutoksia edellisen ottelun jälkeen esimerkiksi? Joo, oli pieniä muutoksia, paikkojen vaihtoa ja sitten vähän kuvioita oltiin muutettu, mutta aika samoilla mentiin. Kerrotko, mitkä on niinku tärkeimpiä asioita tehokkaassa ylivoimapelaamisessa? No, semmoinen suoraviivaisuus ja uskallus jokaisen laukoon ja just se, että ei hierrätä kiekkoa paikallaan vaan siellä. Onko nyt sinun mielestä löytynyt hyvät ja toimivat ylivoimakoostumukset joukkueeseen? Kyllä se ainakin eilisen perusteella siltä näytti. Eli samalla tavalla jatketaan. Eiköhän.